Niinpä niin. Ukin röllityttö. Outi Virtanen tässä, hei. Terve. Anteeksi, että häiritsen, mutta meillä olisi kysyttävää luottokorttiin liittyen. Ai niinkö? Kun teidän kortillanne on tehty useita suorituksia internetin pelisivustoilla. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. Te olette siis tietoinen näistä siirroista. En ikinä. Kortti on edelleen teidän hallussanne. Tallessa on. Tallessa on. Hyvä. Meillä on tapana varmistaa asia silloin, kun on kyse suuremmista siirroista. Kuules tyttö. Teillä nuo palvelut pelaa monella tapaa. Kiitos. Ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa. Asiahan on sitten sillä selvä. Senorita! Tää on tehty isoäidin resepti mukaan. Rakkaudella. Ja hei! Siskon makkaroilla höystettynä. Ja hyvää tulloo.